Tätä tilannetta nyt taas aika vaikea summaa. Mut meikä saapui just viikon Tukholman reissulta Suomeen tossa 6:30 aikaa iltapäivällä. Siitä suoraan Tampereelle ja siitä painettiin just Miskan kanssa parin tunnin yöunilla 6 tuntia Sotkamoa, missä ollaan nyt Vuokatti hallilla. Ja seuraavaksi lähtis viikonlopun mittainen erävaelluksen MM-kilpailu. Ei siinä mitään, mä menen nyt tonne tunniksi vielä nukkua ennen kuin lähdetään. Sit saa sentään 2 tuntia unta. Siellä se Miska painelee Suomen luonto oppaan kanssa. Ei oo totta. Oikeesti lähettiin vähän Sotkamoon, Maisurienkin menon päällä erävaelluksen MM-kilpailuihin verkkokaupan teltalla ja mummolta viimeisen 5 minuutin aikana lainatulla kellolla. Kyllä nyt lähtee. Lähtee isosti! Isosti. Ja mitä tässä on? Pari tuntia unta alla, 6 tunnin ajo. Kyllä nyt seuraat 90 kilsaa. Sulla on ollut siis lepposaa, chillia touhuu, kivois maisemissa. Yes. Näin. Eikä Paineta. Otas Miska pikku spurttisen kunneeksi. Rasti 2 hoidettu. EA-rasti. Tyttö vähän loukannut jalkaansa. Ei soitettu 112, ei sellaista tarvii. Ei tehty lastaa, ei sellaistakaan tarvii. Miska teki hienot paarit, vähän kastui siinä matkalla. Paarit oli hito jees, mut kyllä se sit putosi pois jossain puolessa matkalla. Niinku, tällaisella meisingillä jatketaan kohti 3. Ai että! Ja täytyy sanoa, että kyllä toi vaan näyttää hyvältä toi teltta oikeesti. Onneksi kivipaperisakset päätti, että se jää mukaan. Ei perkele! Sinne tippas niinku ihan koko jalka. Katsotaan tosta vähän vauhtia tosta. Oi vittu. Siis voin kertoa, että ei sinä kikkeli ottaa jotain, mutta ainakin on jalat pesty. Noin, mutta onneksi tää seuraava pätkä vaikuttaa kanssa. Yes. Me oltiin muuten ainoa tiimi, joka jäi tähän syömään. Me ollaan nyt official viimeinen. Official! Siinä on rasti. Mut hei, kuitenkin on 3/7. Onks hyvä? On ihan raakaa, mutta ei tässä ota itkemään. Nassuu vaan. Näin. Koska nyt on niinku tekemisen meininki. Ja tää hito verkkokaupan teltta painaa Miskaa menemään koko ajan vaan lujempaa. Sitä kutsutaan takareisi hieronnäksi. Tekee hyvää. Viimeinen rasti. Hirveä loppusyke oli. Tultiin tänne niinku keskelle ei mitään. 3 minuuttia oli aikaa. Päästiin just aikamääreisiin. Sit täällä ei oo ketään. Jeba. Nyt siinä se on. J-Lo on tää kanssa. Eikä ota pienet. Ai että kun tekee hyvää. Näis, lähdetään panna pari rastia vielä, ettei tuu paha mieli. Oli vähän rankka aamu. Mutta aika hyvin saatiin nukuttua kuitenkin. On pirun kylmä. On 0,5 tuntia aikaa tehdä onkin. Pitäis saada vettä ja sinoliin jostain. Saisi tehtyä ruokaa. Sitten pitäis keittää jotain hiton jäkälää, koska se on rastia. Mut hei, ei mitään ressiä, koska onneksi Miska kuitenkin hommas meille yhden luontoarva. Niin kyllä täällä saa varmaan meiningin päälle. Semmonen keissi tässä niin näin aamusta. Mutta ainakin vähän hiton komeen näköistä. Sieltä se aurinko lähtee nousee, eikä tästä päivästä jotain tuu. Lähdettiin tosiaan erävaelluksen MM-kilpailuihin. Niin että meillä oli aika lailla desi, siinä oli se alkaa olla ekan päivän jälkeen kulutettu. Nyt meillä on aamiaiseksi pähkinä ja vissiä. Erittäin mallista. Yes. Ei siinä mitään. Kävi myös ilmi, että ei kukaan mukaan harrasta sinolia, et ei tässä niinku mitään hätää. Aamupalan jälkeen tuli vähän nopsaa uudestaan nälkä, niin pysähdyttiin tässä pikku lounge-breakilla. Mitäs täältä löytyykään? Saatanan kuuma se ainakin. Riisi ja tonnikalaa. Siis... Saatiin myös just äsken vähän pro-tyyppiä, että älkää kantava tuollaista riisipuukkiin mukana. Se ei niinku kuulu. Joo, se ei kuulemma siihen pro-sarjaan kuuluva. Sain nopea tilannepäivitys. Tänään on 13 rastia ja maali joku 40 kilsaa varmaan aika lailla. Me ollaan nyt painettu 10 rastia. Tässä oli 10 kilsaa jäljellä, jee. Tajuttiin just, että okei, me ei tulla todellakaan kerkeä maaliin. Koitetaan nyt kerkeä rastit kuitenkin ennen kuin me diskataan tästä touhusta. Siinä on myös Miska. Hype is real. Niinku yes! Jos tuolla näkyy kaukaa tie, niin tuolla edessä näkyy kaukaa tie. Miska, paljon meillä on matkaa vielä
mutkan jälki. Sanotaan, että kun päästään tohon mutkaan, niin sen jälkeen meillä on apropos ihan vitusta. Yes. Äsken oltiin tässä suoraan vähän apeistunnella, mutta nyt tähän tuli elo. Noi mummot tuolla. Kisa vähän eri sarjassa kuin me. Mut sanotaan näin, että kun me aloitettiin tää koko touhu, niin kuin ihan tää koko touhu, niin joo me säädettiin vähän tää pikku satelliittiantennin kanssa. Jonka takia me jäätiin viimeisiksi, mutta noi oli ensimmäiset, ketä me ohitettiin. Nyt me ollaan siinä tilanteessa, että ne painaa vaan kovempaa kuin me, niin kuin isosti. Mä oon siitä tosiaan superurheilu. Sattuu sydämeen oikeesti. Jep. Oni Erkki, toka vika rasti. Rastimaisteri. On se sairas mies. Eikö niin, se on 93. Enää alle 100 kilsaa. Mites sen summais? Löydettiin just 3. asti, joka on tuossa meikän takaa. Tää on vähän kyllä niinku rankkaa. Jalat ei toimi. Tahti on aika lailla niinku mitätön. Miska tässä viimeiset puoli tuntia. Se on kävelyssä, nukkunut sama kuin se kävelee. Nyt se näyttää ihan tyytyväiseltä pojat. Joo. Jee. Sitten painetaan! Vai mitä, Miska? Juu, tänään vedetään iso. Noniin, tultiin maaliin. Jee, mikä fiilis? Jalka kiittää. Toinen varvassa vähän tommonen, ettepä se olisi nihkeäkö. Se on vähän harmaa. Mutta joo. Tää oli tässä. Me lähdetään Lidlin kanssa himaan. Hei. Kyllä suomalaisluonnos, suomalainen mehu. Se maistuu. Nice.